Hyvää talvea kaikille. Tänään pitkästä aikaa on video ja videolla on nyt arvostelu Melineran LED-valoverhoista. Näitä myy Lidliä. Näitähän oli nähtävästi 3 ja 4 erilaista. Ja 899 hinnaltaan. Paketti näyttää tältä. 6 tunnin ajastus, 8 LEDiä. Siinä näkyy korkeustiedot. Ja näitä oli lämminvalkoinen, joka on nytten, ja sitten oli niinku se sinertävä, eli onko se nyt kirkasvalkoinen. Mitä liekään sekä ulkokäyttöön että sisäkäyttöön. Ja mikä on omaan mieleeni erittäin paljon on se, että per LEDi sähkön kulutus on vaan 0,06 wattia ja yhteensä 1,1 wattia. Eli siinä kun ajattelette sen, että se on niinku vaikka nyt 1000 tuntia päällä, niin se maksaa sulle sen 10 senttiä. Ja sitten varsinkin, jos sä käytät ajastusta tässä näet, se on vaan 6 tuntia päällä päivässä, niin se on erittäin vähän. Ja itse pistokkeessa on hyvin yksinkertainen ajastus, eli pistoke seinään, valot syttyy, painetaan kerran vihreää painiketta, niin saman tien siitä 6 tuntia eteenpäin valot pysyvät päällä ja sitten ne sammuu. Ja sitten seuraavana vuorokautena, niin samaan aikaan kun valot on kytketty ja vihreitä nappeja on painettu, niin ne käynnistyy taas. Ja se tekee sitä niin pitkään, kunnes otat töpselin irti. Ja tältä ne näyttävät sitten ikkunassa erittäin hyvältä. Eli tämä on nyt se lämmin, tämä on lastenhuoneessa. Tämä antaa tosi semmoisen mukavan valon. Se kirkas, niin en tiedä sitten ehkä ulkokäyttöön sopii kirkas paremmin, mutta niin kuin näin sisäkäyttöön, niin tämä lämmin on ehdottoman hyvä. Me otettiin kuvioksi tämä lumihiutale. Tämä on voisi luulla, että lasia, mutta ei, tämä on ihan muovia, aika painavakin jopa. Ja ne kiinnittyy imukupeilla. Siinä näkyy imukuppi. Ja tämä on ehkä toisaalta tämän ainut huono puoli. Eli joka ikisen tähden yläpuolella on tosiaan oma imukuppi. Ja ne imukupit saa irti, jos sen kiinnittäisi vaikka johonkin puuhun tai verhotankoon suoraan. Mutta toi imukuppi, se on imukuppi. Se tippuu sieltä alas joskus. Mä oon niin kuin 2 kertaa nytte about 2 viikon aikana niin joutunut kiinnittämään jonkun imukupin takas uudestaan. Se positiivinen juttu siinä on, että ne ei tipu alas. Silloin vaikka yksi imukuppi tippuisikin. Ja tosiaan 899 hintaseksi, niin tämä on tosi hyvä minun mielestä. Ja varsinkin kun miettii, että voihan tämmöisen hankkia Kiinasta. Saat ehkä siitä 3 euroa palttiaralla, mutta sit sä odotat sitä nyt niinku silleen, että sä saat sen ensi vuoden jouluksi. Niin mun mielestä varsin hyvä hinta. Ja siellä on tosiaan nyt itse tämä pistoke sitten, ja siinä se vihreä valo palaa. Ja sitten tosiaan tommonen kilometrin mittainen tämä sähköturvallisuusteknisiä asiat lista roikkuu tuossa, johon perässä saadaan sen leikata sitä pois, jos itseä kiinnostaa, mutta se nyt on siellä, kun se on meillä täällä takana piilossa, niin kukaan ei näy. Ja nähtävästi tuossa ihan lukee vielä uudestaan sitten se 6 tuntia päällä ja sitten pois. Ja vielä uudelleen katsotaan se imukuppi. Niin ei se sen ihmeellisempi tosiaan ole. Se on ihan perus tommonen. Tätä voi pyörittää, jos haluaa, mutta me pidetään sitä ikkunaa vasta. No, tämmönen hyvin lyhyt video. Tiedän, te ette näe yhtään mitään meikäläisestä, mutta ei sen tarvikaan, kunhan näette jotain hienoa valoa siellä. Jes, kiitoksia tämän videon katsomisessa. Lyhyt video tällä kertaa.